Urheilusta hyvää iltaa. Suomen mitalitilin avautumista Tokiossa ei tarvitse enää odottaa. Matti Mattsson paransi Suomen ennätystä yli sekunnin ja nappasi olympiapronssia. Tuula Tenkanen on mitalitaistelussa mukana purjehduksen laser-radial-luokassa. Olympialaisten yleisurheilut alkavat huomenna, avauspäivänä mukana 4 suomalaista. Matti Mattsson avasi Suomen mitalitilin Tokion olympialaisissa. Hän ui 200 metrin rintauinnin finaalissa pronssille uudella Suomen ennätysajalla ja taakse jäi muun muassa maailmanennätysmies. Tätä suomalaisherkkua on nähty viimeksi 25 vuotta sitten, kun Jani Sievinen kauhoi olympiahopeaa Atlantassa. No kyllähän se niinku, tää on näitä once in a lifetime kokemuksia, että toi, en tiedä tuleeko enää koskaan uudestaan, ja totta kai siitä täytyy ottaa nyt ilo irti tästä hommasta. Matti Mattsson starttasi matkaan pienellä riskillä ja aloitti normaalia kovempaa. Vauhti oli sen verran haipakkaa, että Mattsson sekä Hollannin Kaminga uivat jopa uutta maailmanennätysvauhtia. Siitä voisi kutsua vaikkapa porilaiseksi hulluudeksi. Lopussa takaa alkoi nousta Australian Ian Stapleti Cook, ja mitalikamppailussa riitti jännitettävää. Stability Cook nousee mitalikamppailuun mukaan. Mattsson pysyy 3 parhaan joukossa. Zubkov nousee vielä. Mattsson puristaa loppuun asti. Mitali tulee. Pronssia Suomeen. Matti Mattsson porilainen tekee yhden 2000-luvun suomalaisurheilun kovimman paukun. Paukku oli se, että Mattsson paransi finaalissa Suomen ennätystä yli sekunnin ja taakse jäi maailmanennätysmies Anton Zubkov. Mattssonin aika 2.07.13 jäi hopeamitalista vain 12 sadasosaa, mutta jossiteltavaa ei jäänyt. Tämä oli voitettu pronssi. Mä annoin kyllä kaikkeen, ettei mulla ei mitään jäänyt enää. Viimeiseen piikin rupesi hiukan niin alkaa painaa, mutta pystyi malttamaan sen vedon pitkän ja jakso tuli loppuun saakka. Mattssonin taustajoukot eivät seuranneet uimarin finaalitaistelua missään ravintolassa, vaan vaatimattomaan porilaiseen tyyliin kaupungin talolla. Yksitoista vuotta matikansa yhtä matkaa kuljettuja. Isolla miehellä arvo tulee tippalinssiin, mutta nyt tulee. Mattsson pääsi arvokisojen mitalikorokkeelle viimeksi 8 vuotta sitten, kun hän ui M-pronssia. Nyt meriitti oli astetta kovempi. Matti Mattssonin matka olympiamitalistiksi ei ole ollut helppo. Hän otti siis jo 19-vuotiaana M-pronssia. Sen jälkeen porilaisen uinti takkusi monia vuosia niin, että moni muu olisi jo lopettanut urheiluuransa. Matti Mattsson nousi uintia seuraavien suomalaisten tietoisuuteen viimeistään vuonna 2013, kun hän kauhoi M-pronssille. Tuolloin 19-vuotiaasta uimarista odotettiin jatkuvaa arvokisamenestyjää, mutta kisat toisensa perään menivät ilman mitaleja. No kyllä tässä on ollut aika monta vaiheet, pitkiä ajanjaksoja, kun mikään ei toiminut ja paljon tehtiin töitä silti ja mikään ei siltikään toiminut ja ollaan haettu sitä oikeat tyyliin reenat aika monesti ja toi. Nyt viimeiset 2 vuotta ollaan menty 2018 ja 3 vuotta ollaan menty niinku sille yhdellä treenipäivässä ja se selvästi toimii tähän ja toi. Mut monta eri asiaa kokeiltu ja aika monta kertaa ollaan lähdetty alkurin jälkeen kotiin ja nyt pääsi mitalleille niin vaan. En mä voi olla tyytyväisempinä. Siinä on mahtunut valmentavaihdos, siinä on mahtunut nämä sairastelut ja sitten on mahtunut perheen perustamista, valmennuksen niin kuin, muuttamista semmoisen suuntaan, mikä hänelle toimii. Että siinä on oikeastaan koko repertuari kyllä mahtunut mukaan. Mattssonilla on 2 autoimmuunisairautta, alopecia ja keliakia, joista keliakia on aiheuttanut ongelmia urheilijalle. Kun vatsavaivojen ja väsymyksen syy selvisi, on ruokavalio saatu kuntoon ja treenaaminen jatkunut täysipainoisesti. Monen uran vastoinkäymiset olisivat lopettaneet, mutta Mattsson on jatkanut ainakin 2 asian ansiosta. Se, mikä tässä on pitkälti Matin niin kuin semmoinen voimavara ollut nimenomaan, mistä hän itse kovasti puhuu lämpimästi, on perhe ja se, niin se turva, missä hän niin kuin elää. Ja sitten se toinen asia on se usko omaan, niin kuin, omiin kykyihin, se tieto siitä, että mä kyllä pystyn, jos mä saan kaikki ne asiat loksahtamaan kohdalleen.
Nyt Mattsson nauttii treenaamisesta ja loman jälkeen katseet on tarkoitus kääntää kohti 3 vuoden kuluttua odottavia Pariisin olympialaisia.